Isäntä sanoo mulle, että mä oon valtuustossa tätä asiaa tuonut monta kertaa, mutta ei siitä ole mitään tullut. Niin mä sanoin, että joo, mutta nyt tuloa, kun akat on asialla. Se tuli, että kun meitä oli kolme akkaa, jotka lähti ensiksi sen päälle. Nikulan Rauha tuli meille, sillä oli paketti asemalla. Ja kun ei ollut siltaa, piti kiertää Perttilän siltaa, niin se siinä aikassa sitten juoruttiin, niin kuin akat juorua. Niin se Rauha sanoi niin uskoa, että onko Ulvilan akat niin noloja, että ne ei saa tuohon siltaan. Niin, oli kyläs aina joillakin, oli näitä, siihen aikaan sanottiin proomiksi, nykyisihän ne on venehiä, mutta niin taitaa se mallikin ollut tietysti vähän muuttunut, mutta proomia ne oli silloin. Siinä oli siinä Plukkalan rannassa oli venes ja sitten oli toinen siinä Jokelan kohdassa. Ja niin siinä sitten avaimet oli joku Plukkalassa, se joka oli Plukkalan kohdassa, niin se oli avaimet sisälle. Se pyydettiin aina sitten avaimet, jotta kun oli kiinni siellä rannassa. Ja samoin Jokelan kohdassa sitten. Entäs jos molemmat veneet oli toisella puolella jokia? No sitä odotettiin sitten ja huudettiin, että tuokaa vene tänne. Ja no, sieltä melkein joku tuli siitä naapurin, niin kuin Kujala oli siinä Jokelan kohdassa. Niin sieltä aina joku tuli sitten niistä lapsista, eli välistä aikuisetkin. Kyllähän siinä omat ongelmat oli. Kyllä sitä, joka oli tuolla joen pohjoispuolella, niin odotettiin kauheasti sitä jään tulua, jotta päästiin siitä sitten noin leppousasti ylittää. Mehän nyt kulin Laurolasta Palta-alan kouluun. Mehän kulin pyörällä ja sitten äiti aina tuli kun vähän jäätä tuli syksyllä, niin tuli sitten koettelemahan karikalla, että jos se kestää, ja niin sitä yritettiin mennä sitten. Sehän oli kovaa se sota-aika. Mä muistan, kun mun äitiäkin ajoi siitä rapakkojen, siitä kun on Laurolan se valkama, niin siitä sitten sinne toiselle puolelle jokia paalikuormia ja vei asemalle sodan aikana, että siitä pääsi nousemahan sillä lailla, kun hevosella vei. Että sitten hyvin vaikeita aika oli sitten ne just niin kuin oli keväällä ja syksyllä, että sellainen aika, että ei päässyt kummallakaan lailla. Niin. No, minkä takia se joen ylitys oli niin tarpeen sieltä? No kun se konttorin kauppa ja osuuskauppa oli siellä toisella puolella. Oliko
Oliko muita asioita, jotka oli toisella puolella? No, Porismalan asemalle sitten piti sinne, tuli kaikki paketit ja joskus sellaiset kirjatut kirjatkin, niitä piti hakea sitten Norismasta. Se oli liika pitkä matka kiertää Pertilän siltaa tai Heikkuolan siltaa. Ja se aiheutti sitten paljon harmia ja vaikeuksia. Se niin, kun kaikki asiamispaikat oli toisella puolella joki ja kaupat ja asemalla postitoimisto ja linja-auto kulki toisen puolen tietä. Millekä muille kylille tämä silta oli tärkeä ja tarpeellinen? Kuivilla ja Lauroolla. Kuivilalla nyt oli Heikkolan silta ja Lauroolalla oli Pertilän silta, että Ulvilalle se kaikki sitä tärkein oli. Se on Lauroolan mielipiteet jo sitten meni niin kuin kahtia. Siellä oli se Pertilän silta, oli jo sen verran paljon lähempänä, että niin, se ei tuntunut niille niinkään läheiseltä. Kun ajattelin, että Lauroola ja Ulvila ja Kuivila kuuluu Orismalan postipiiriin, niin nehän oli kaikki asiat sinne päin. Ja maataloustuotteet ja myynnit ja ostot, niin ne oli kaikki sieltä Kyrönpellosta ja osuuskaupasta. Että kyllä sitä varmaan sitä tarvetta oli oikein yleisesti. Se 35 vuonna, kun siinä oli se hukkumistapaus, kun niin Heikkilän Paavo ja tuo Pauliinin Eero hukkuu siinä. Ja niillä oli vissiin se vene vähän vuotanut ja sitten tuli sellainen suuri aalto ja siinähän oli ainakin 6. Siinä oli Annalan Paula ja Matti ja Yli-Perttilä Annikki. Ja kuka niitä muuten pelasti sitten? Siellä oli se vahtimestarina Ylipäässä Lehtiniemi, joo. Ja Penttilän siskokin oli niin, että se elvytettiin siellä Heikkilän tuvas penkillä. Mä muistan sen, kun se kirkaasi sitten, kun se toipuu. Että se oli kyllä kamala. Kuinka tämä silta-ajatus syntyy? Oliko sitä ollut ennen sotia vai syntyykö se siinä sotien jälkiin? Oli ollut ennen sotia jo, että josta minäkään en muista sitä, että niin oli vielä kyselty sitten kyläläjältä ja siellä ylipäälläjältä, että kumpiko halutaan silta tai kouluja. Silta oli saanut aivan yksimielinen sen enemmistön, mutta sitten kumin koulu rakennettiin. No, siinä on Nikulan Rauha on siihen oikein alun sanonut. Sillä oli paketti Orismalan asemalla ja se tuli meille sitten, jotta onko kauppaan niin asiaa Orismalan merään. Piti Pertilän siltaa tai Heikkilän siltaa kiertää. Ja siinähän sitten soitettiin suutansa ja kaikkea, niin se Rauha sanoi, että onko Ulvilan nakat niin huonoja, että ne saa tuohon siltaa. Jotta mun akaskin on Auneksen silta, akat alkanut. Ja siinä kun aikansa toimitettiin, niin mun äiti lähti Plukkalan mennen työ ja minä lähdin Nivukosken Jaakon työ. Ja mä muistan sen reisun sitten, kun mä juoksin, kun mä silloin pääsin vielä juoksemaan. Mä juoksin alkumatka ja mitä likempänä Nivukosken mä pääsin, sitä hiljaa vauhti mulla oli. Mutta mitä mä sanon, kun mä illalla 8 jälkeen menin sinne. Sitten mun piti tuumata. Sitten mä istuin takkakivellä ja toimitin. Sitten mä yhtäkkiä kysyin, että arvakkaa, mitä Nikulas tehdään huomenna. Niin emäntä sieltä, se kehräs villo ja se on nuorikas ja sanoi, että tehkää mitä tahdotta, mutta tekisiä silloin.
Niin mä sanoin, että no niin, me teemmekin. No isäntähän otti siinä, kun koira karikasta, niin se meni. Oikeinko totta? No sanoin, että joo, mä oon päättänyt, että kun ei kerran miehet saa, niin täytyy akkaa ruveta asiaan. Niin isäntä meni puhelimeen ja se soitti ja siitä se alkoi sitten. Nikulas oli huomisin ensimmäinen kokous sitten ja se oli päivää, mä en muista, mutta maaliskuu se oli 20 päivän jälkeen, niin seuraavana vuonna ensimmäinen päivä kesäkuu tuli akkaan sillä vihkiäsi. Ja se on tämän lausunnon pohjalta, sitä on, on alattu kehittämään sitä asiaa. Ja minkähän takia se oli nimenomaan se pukkisilta ja puusta tehtävä silta? No kun ei saanut siihen aikaan mitään vielä sitten, että se oli vähän niin kuin vain sellainen hätäpräiskä siinä. Mutta hyvä olemassa oli, mutta siinä oli paha vaikeutta, kun sen piti aina ennen jäirinvetoja purkaa ja sitten kun jäät oli mennyt, niin sitten se koottiin. Oliko muunlaisen sillan suunnitelmaa kuin tämän puisen pukkisillan? Tietysti siinä vaihtoehtoja saattoi olla, mutta kyllä ne siinä vaiheessa muut oli niin paljon hinnaltansa arvokkaampia, että siihen ei nähty mahdollisuutta. Se oli, koska se nyt pääasiassa näiden kolmen kylän harteille tämä pääosin se rahoitus ensi vaiheessa kohdistuu, niin ei siinä oikeastaan muuta vaihtoehtoa sitten löytynyt. Ja siinähän oli näitä alkuvaiheita. Koko edellinen kesä heitettiin kolmessa kylässä Nuualta, pidettiin ompeluseuroja ja niin se oli pääasiallinen se nuolen heitto. Ja jokainen maksoo sen oman osuutensa siitä nuolenheitosta ja sillä tavalla se pohjakassa siihen niin kuin hankittiin. Nikula Neelihän oli sitten kanssa siinä asialla ja soitteli sitten väkiä, kun ne päätti sitten, että jotakin nyt laitetaan ompeluseuraa. Ja meijäri kuskin mukana meni tietoa kylihin ja sillä lailla sitten nehän päätti sitten, että vanhan ompeluseura Nikulahan, kun ne oli sellaisia sitten, jotta niillä oli sitä tilaakin siinä. Ja siellähän se oli se ensimmäinen ompeluseura sitten silloin, oliko se 16. päivä huhtikuuta. Ja Uuvilas oli kauhean innostus. Meillä oli joka viikko ompeluseurat johonkin. Arpoja myytiin ja oli meillä myyjääsiäkin ja kaikkia sellaisia. Mutta rahan. Sen mä muistan, että Ulvilas tuli niin kuin eniten rahaa, mutta en mä niitä määriä muista. Mitä arpajaisissa oli voittoina? No esimerkiksi juusto. Akkaa juusto ja mitä kulloinkin, mitä kukin keksii. No siellähän nyt sitten ainakin karstattiin ja kehrättiin ja tikuttiin ja niistä sitten kaikkia niitä. Mutta nehän nyt oli sitten ainakin myyjää siis sitten syksyllä. Meillä oli sitten se Erkkilän Eino, joka oli vanha haitarisoittaja, niin se elpyy siinä sitten, kun mun eno oli ylipäänsä vahtimestari ja tiesi sitten aina, koska ei ole ylipäänsä juttuja, niin sitten mennään. Saatiin pitää ylipäänsä iltamia ja väkiä oli sitten hyvin. Sitten mun äitihän oli aika lihava ja se oli kyllä kova tanssimaan sitä polkkaa ja aina kun peli kirahti, niin se Huhtalan Evertti haki ja niin ne aina meni. Oliko Evertti iso vai pieni mies? Evertti oli vähän pienempi, mutta niin aina ne tanssii sitä polkkaa. Näissä ompeluseuroissa, niin se oli aina, kun oli vuorollaan se joka talous, oli tämä ompeluseura. Niin kyllä se oli sitten sen talon vastuulla oli hankkia palkinnot. Että niin, palkinnot oli vähän sitä mukaan, kuinka komian luontoinen isäntä tai emäntä oli. Aivan. Tuo Erkkilän Anna-Maija sai lampahan kakun tai karitsan arvolla. Ja se sitten kun ne oli siellä isä ja äiti oli ylipäänsä vahtimestarina, niin se pidettiin siinä pihas lias ja sitten oli tietysti joskus kettakin sellainen ja sen lampahan nimeksi pantiin Numbra. Kun ennen vanhaan oli
arpoja sanottiin numpraksi. Mm-hmm. Tuttu sana. Joo, ja sitten niin syksyllä se kyllä sitten laharattiin ja vietiin tuonne Liesjokehen parkittavaksi sinne kirkolle. Mutta se on vieläkin niillä sitten auton istuimilla lämmikkeenä se nahka, että... Numpran talia. Joo, Numpran talia on siellä. Tuollainen vakavampi mielinen ihminen mies oli sanonut, jota, kun nyt sitten oli silta siinä vaiheessa, jotta pantiin niitä, pystytettiin niitä junttapaaluja, että kestääköhän tuo tuollaan, että kun tanssimalla laitetaan rahaa tuolla lailla asioita. Tässä oli metsänomistajia aika paljon, jotta sieltä saatiin puutavaraa. Ja sitten keräyksenä oli sitten täältä niin joen eteläpuoleltakin esimerkiksi Orisperistä lahjoitettiin aika paljon näitä pitkiä junttapaaluja, jotka sitten juntattiin sinne pohjaan. Huovilla ja Kuivilla ja Laurualla nyt oli ilman muuta niitä oli, mutta sitten niin Uuvilla siellä päin on niin kuin huonoja metsiä, mutta sitten kun piti saada ne pitkät sinne, jotka piti olla 13 metriä, niin niitä pyydettiin sitten Valtaalan puolella. Oliko Valtaalaa sillä pitempää mettää? Oli Valtaalaa silloin parempaa mettää. No kyllä ainakin se tietti, että Orisperia ainakin oli. Ja paksut niskat ja ne muut. On, joo, ja No kyllä Trompan ja kyllä ne oli sitten siitä nyt joka lähellä asuu, niin joka talosta ne antoi sieltä 3-4 junttapaalua. Kyllä siinä oli 5-6, en muista lukumäärää, mutta sen verran ainakin, niin näitä vakituisia miehiä. Ja sitten se oli jokaisella kylältä, niin piti sitten saada vuorollansa näitä kökkämiehiä avuksi, jotta kyllä siellä toistakymmentä miestä oli joka päivä sitten aina töissä, kun näitä junttapaalujakin tehtiin. Jotta joka ei rautakanki vissiin meni jokeen. Niin meiltä kuin muiltakin. Jaha. Niitä oli siellä kuin Akkasilan kohdassa kyllä. Aika monta rautakankia olisi joessa. Ei mun mielestä kukaan, ei sitten kun se silta oli rakennettu, niin ei paikan suhteen kukaan arvostellut millään tavalla, jotta kyllä se paikka oikeaksi hyväksyttiin. Ja kyllä kun se silta siihen tuli, niin kyllä se hyvähän tarpeeseen jokainen myönti, että kyllä se tarpeellinen oli. Ne vihkiäiset, kesäkuussa 1947. Ensimmäinen päivä kesäkuussa. Nekin oli ensimmäinen päivä kesäkuussa. Se oli ensimmäinen päivä. Joo. Ja Hilkka Nikula on syntynyt siinä päivänä. Joo, ja olikin sitten kuule justiin, jotta kun se olisi ensimmäiseksi ollut rauha siellä, niin se joutuu pirttisäilykin kuin vihkiä. Muistan sitten senkin, kun kätilöitä ei saanut Kyröstä, piti saada Ylistarosta. Ja ketään naisia ei saanut sitten apuun, niin se Ylistaron kätilö oli sanonut, että no mitkä juhlat ne nyt sitten on, johon kaikki akat on, jotta kun ne on koko kylän sakkoja. Niin Rauho oli sanonut, että jos en mä täällä olisin, niin siellä minäkin olisin. Ja se muistaa niin hyvin, että Ilkka on syntynyt ensimmäinen päivä kesäkuuta. Kyllä se todettiin ja alkuvaiheessa, kun siinä oli niinkin suuri se kantavuusrajoitus, että 6000 kiloa, sehän oli sen ajan ajoneuvolle se oli suuri, ainakin niin kuin hevosajoneuvolle, niin eihän siinä hevosajoneuvolla tullut koskaan lähellekään, jotta olisi tullut ylikuormaa. Kyllä se Jokelan Jussin harteilla
Ja tietysti alkuvaiheessa Lukka Venneri harteilla oli hyvin paljon, mutta Jokelan Jussi asuu siinä aivan sillan kohdassa ja sillä oli tietyt hyvin varmuuksi todetut merkit, koska alkaa olla se kriittinen vaihe, koska sillan pitää vetää rantaa. Sitten kun se oli oikein tumma se jääväri, niin siitä tiesi, että pieni nyt menee. Sitten ei nyt oikein osaa sitä väriä selittää, mutta niin, mutta kumminkin tänne tummalta se näytti se jää. Ja sitten niin kyllä se vesipinta niin oli yksi hyvin ratkaiseva. Esimerkiksi vaikka mä nyt asunut aivan jokitöyrässä silloin, niin siinä oli Raurun puolella yksi iso kivi, joka oli saa sanoa, että niin se oli kesälläkin, niin se oli menen toinen puoli oli veden kanssa tekemisissä koko kesänkin. Ja mutta kun alkoi pikkuisen mennä sen kiven rannan puolelta vesi, niin sen sai tietää, jotta päivä tai kaksi, niin jäät menee. Se oli niin varma merkki, että niin se oli, että niin se piti se vesimäärä sen, että kyllä se oli ratkaiseva. Mitenkä olisi käynyt, jos siltaa ei olisi purettu jäiden lähdön aikana? No sen olisi tietysti jäät sitten niin särkenyt. Mutta siellä oli ne alapukit, ne jäi aina sitten, kun vesi nousi, ne alapukit jäi sinne niin paljon alaa, että sitä meni jäät ylitte. Mutta ne olisi ne yläpukit, niin ne olisi sitten särkenyt siellä. Jäät painaa niin paljon nopeaa. Se aika hyvin osattiin ajoittaa, että ei sitä kovan paljon ennen sitä jäidenlähtöä vedetty rantaan. Ja kyllä siihen se sitten lyheni se aika. Se niin kuin kans siihen niin kuin opittiin se taito, jotta niin siihen kokoamiseen, että osattiin se jo sitten kootakin, vaikka vettä oli vähän enemmänkin. Kyllä siinä sai olla toista metriä vettä näiden alapukkien päällä, kun se vielä saatiin koottua. Tuli vähän niin kuin takatalvia, kun se vedettiin rannalle, jotta ne ei lähtenytkään niin ne jäät, kun oletettiin. Niin siinä se venyy. Mä muistan yhden vuoden, mutta en muista vuotta. Niin kyllä se oli muistaakseni 3 viikkoa. Ja se tuntuu pitkältä se aika. Mutta kyllä se sitten loppuvaiheessa jo oli siinä, että niin majaviikko oli lyhimmät ajat. Se ei aivan ihan tivistä päivää, kyllä se aluksi meni tivis päivä, kun se purkattiin. Ainahan siinä kun tämä silta jouduttiin kokoamaan, niin siinä sitä helpotusta siinä yritettiin keksiä koko ajan. Se oli tämän insinöörin suunnitelma, nämä pitkät kärryt, kun nehän oli hirveän pitkät, liki 20 metriä pitkä se kärry, kun pitkä taisa piti olla, ja sitten kumminkin kärryt oli vielä siellä sillan päällä, ja siinä oli aina pukkien väli 5 metriä, jotta se oli ainakin 6 metriä oli se kurki sitten. Kyllä sitä aina mentiin. Mullahan oli, mun isähän sinne nyt meni ja meiltä, että kyllä ihan aina ei ollut mitään sellaista, jotta ei olisi menty. Ja aina sitä odotettiin ja jännitettiin, että koskaan se, että kyllä siinä oli sellaista yhteistoimintaa kaikki, ettei siinä mitään.
Kyllä sen täytyy sanoa, että kyllä nämä kyläläiset aika uskollisia oli. Että niin, kun se käsky käy, se oli, muistan meidänkin kylällä, niin se oli niin kuin meidän kylä oli kahtia jaettu, oli Rintakylä ja Larvakylä ja se vuoro tuli joka toinen vuosi. Ja kyllä sitä uskollisesti noudatettiin. Kyllä se huolehdittiin jokainen, että kyllä mies talosta lähti, kun kerran se purkupäivä tuli ja kokoamispäivä. Yksi vuosi on ollut, se olikin silloin, kun minä olen ollut puheenjohtajana, niin jouduttiin vetämään 2 kertaa vuodessa. Ja niin, se oli siinä vähän ennen joulua. Siinä oli täysi talvi, jotta siitä jäätä kuljettiin jo täysin yli. Mutta sitten tuli se suojajakso, lämminjakso ja vesi nousi. Se alkas olohon sillä määrin, että jäät vois lähteä. Ja oli kova raju ilma vielä. Muistan, kun Kujalan Heikki sitä sanoo, että hän lauantai-illalla ajatteli, että tuo silta ei ole varmasti pyhäaamulla paikallansa. Ja se jouduttiin kokoamaan, se purkaus pyhäaamulla. Ja pyhäaamulla alkas vähän niin kuin seljetä ilma, jotta se oli hyvin porukka, oli hyvin vastenmielisellä päällä, jotta niin kyllä se siitä selviää, että ei nuo jäät lähde. Siinä käytiin tällaista puhumista ja niin, no minä olin puheenjohtaja, mä kysyin, että jos ei purkata, niin kuka ottaa vastuun, jos silta lähtee? Mä kysyin isännän äänellä. Tuli pitkä hiljaisuus. Minä sanoin, että nyt aletaan purkamaan siltaa. Kukaan ei napissu vastaan yhtään. Vällään ei ollut kanttia sanoa, että kyllä minä otan vastuun. Tämäkin sattuu silloin, kun minä olin puheenjohtaja. Kujanpään ensio tuli Pohjois-Suomesta puutavara-ajosta. Oli mettätöissä siellä, traktorilla. Ja näin lähellä kotua, kun sehän oli Orismalas asuu. Tietysti alkoi jo niin kuin herpaantua ajo, niin kun siinä oli nämä ajolankut, niin se oli mennyt se etupyörä vähän niiltä ajolankulta sivuhun ja se käänti sitten sen verran, että se nousi uudesta sinne ajolankkujen päälle ja se menikin sen verran liikaa, että se suoraan kaiteesta läpi. Ja tämä traktori putosi sinne jäälle. Tämä tapahtuu lauantai-iltana myöhäisessä vaiheessa. Ja niin minäkin sain tästä tiedon sitten pyhä aamulla. Mä lähdin kattoon sitten, niin siellä oli traktori vielä jäällä silloin. Ja tämä kärry oli, poomi oli siinä jään päällä ja se oli pystys
se kärry siltaa vasten. Että se oli siitä kaiteesta mennyt läpi. Ja niin, silloin oli, minä en nyt sitten sitä muista, oliko se ensio vai oliko apumies sitten siellä perillä. Hytis perillä, niin se oli pudonnut sieltä ja kun siinä oli jo tuota niin porevettä sitten noussut, mutta oli uudesta sitten tuota tullut pakkaa sieltä, se oli jäätynyt, siellä oli sellainen puolen metri vesikerros kahden jään välissä. Se oli vähän vaille hukkua sinne, mutta se saatiin kumminkin sieltä jään välistä pois, jotta se alkaisi henki kulkia. Että siinä oli vakava onnettomuus. Oli tuota niin, se oli vakava onnettomuus, mutta olisi voinut olla vieläkin vakavampi, jos siinä olisi sattunut kuolemantapaus. Miksi sun mielestä uusi silta oli Valtaalaan tarpeen Akkaan sillan tilalle? Mitä sä multa tuolla asia kysyt, kun tuota... No, vastaan nyt vaan, kun on kysytty. Tällainen, joka on vetenkuljettama tullut tuolta muualta, tee paikalliset sen asian tiedettä paremmin, mutta kyllä mäkin sen sitten jo on hoksasin sen verran kauan jo täällä olin kuitenkin, että tuota, tuohonkin mennessä, että kyllä se niin kuin tarvittiin tuohon poikkipuoliseen liikenteeseen joen ylittä. Pertilasilta ei sitä palvelua ja sitten tämä betonisilta, niin ne on liian kaukana toisistaan ja Ylistaron suunta. Että. Kun liikenne tuli, kun Lehmältä päin rupesi tulemaan niin paljon liikettä, jotta ne tuli Laurolan tietä, kun sieltä aukesi Ojanperän kautta se tie. Niin sitten se kyllä, se vähän sellainen rasitus oli sitten, joka vuosihan siihen piti uusia jotakin puita ja sillä. Se oli lailla kyläläisille sellainen rasituskin. Eikö se niin kuin luvattu, jotta se 30 vuotta, kun kestääs nämä herrathan oli sanonut sitä, että totta kai se siitä sitten lähti. No kyllähän se nyt tietään, että puu on joka lahoo. Ja niin sen, vaikka mä ollut itse mukana vihkiästilaisuudessa, mutta sen mä oon saanut kuulla, että niin Nuströmi, kun oli pitänyt tuota, niin vihkiäispuheen, niin hän oli maininnut, että seuraava silta, kun tähän rakennetaan, niin se on teräsristikko silta ja sen rakennuttaja on valtio. Mutta tämähän nyt ei sitten varsinaisesti pitänyt aivan paikkaansa, ei sunkaan sitä valtio aivan suorastaansa rakentanut, kyllä se tämä siltatoimikunta oli ja kunta oli varmaankin tuota niin hyvin puoliksi nämä kumpikin. Niin. Tänne tuli tuota Pihlajamäki, kansanedustaja, ja mä olin jo aivan uusi ja silloin vielä täällä, ja oli hankkeessa nämä valtionavustusosuudet ja yksityistiekunnalle tämä valtionavustuksen saaminen. Ja siinä yhteydessä mäkin kuulin, että oli se vaihtoehto betonisillasta ollut, ja sehän oli ollut niin kallis, että sillä ei ollut mitään edellytyksiä toteutua. Ja silloin lähdettiin siihen hankkeeseen, että tuota, niin etsitään tämä tällainen teräristikkovaihtoehto. Mutta kyllä se oli kumminkin ainakin, kun tämä siellä yli-iis, se oli jäänyt, sehän oli nelostien silta, niin se oli jäänyt tarpeettomaksi, se oli liian ahdas nelostien sillaksi, jotta sinne joka tapauksessa piti saada uusi silta. Mutta se retkihän tehtiin, muistin kuvaan niin mukaan jo niin, että sitten se tavallaan se siltahanke oli jo aika pitkällä. Et se niin kuin hankitaan sieltä ja sitten meille tuli mukaan tästä Rauma-Repolan Kalajoen tehtaalta. Me oltiin heidän edustajan kanssa siellä katsomassa sitä paikan päältä. Tämä oli vissiin aika edullinen hankinta, että se saatiin vissiin romurauran hinnalla. 18,500 markkaa. No joo, se ei ole tuota niin varmastikaan
aivan kaupasta, jos olisi lähtenyt ostamaan tätä rautamäärää, niin ei olisi sillä hinnattaa saanut. Jonkunlaisen henkilöauton sillä olisi saanut. Kun näitä kuvia on katsellut, niin on hiukan ihmetellyt, että on pystytty näin kuljettamaan, koska se oli 3 kertaa niin leveä se silta, ne kappaleet, kuin mitä auton lava on. Mun muistini kuvahan sieltä henkilöauto pääsi menemään mukavasti siitä alta, mutta sitten jos tuli joku isompi vastaan, niin sitten piti vähän suorittaa toisenlaisia väistöliikkeitä ja sovitella sitä kuljetusta sitten niin, että päästiin ohitustilanteet onnellisesti toteuttamaan. Sehän oli siinä Nortulan pellolla, siinähän se koottiin, kun se osina sieltä tuottiin sieltä Yli-Iistä. Se kasaaminenhän ei nyt sinänsä se oli aika sujuvaa mun mielestä, ja kun se tehtiin näillä pulttiliitoksilla, että siinä ei niin käytännössä ollut mitään sen kummempaa ongelmaa, kun siellä oli asialliset petit tehty. Millaisia ajatuksia sinulla oli siihen, että joen uomaa jouduttiin kaventamaan? Niin joo. Tietysti siinä nyt saattoi olla sellaisia epäilyksiä, että kuinka se mahtuu, mutta niin ei sunkaan siitä nyt kovan vakavia ongelmia ollut kellään, että ei se pääsi sinne jäähän menemään. Se siirtohan oli, siinä kun sitä suunniteltiin, niin sehän oli tuollainen vaiherikas ja osittain vähän haasteellinenkin. Siinä kuitenkin tämä valtatien ylityskin piti onnistua. Plus sitten, että kaikessa tärkein oli se, että kun se suunniteltiin, niin kun nyt pystyttiin kuitenkin toteutumaankin, niin se, että se saadaan jokin jäädytettyä niin, että sitten saadaan se tällä hirsikehikko jalaksella vietyä yli joen, niin sehän siinä oli niin kuin ehkä kaikista haasteellisin homma, että onnistutaan siinä jäädytyshommassa. Mutta muuten ei sitä sitten, mulla on muistikuvaa, että siinä niin kuin koettiin mitenkään ongelmalliseksi sitä sen kummemmin, että kun vaan päästään nopeaa valtatien yli, niin sitten sen jälkeen se kaikki meni jo helposti. Niin oli vahva käsitys ja ajatus siitä. Kyllä siinä oli kaikki, jotka oli siltaa käyttänyt, niin kyllä ne halusi mennä sitä vaihetta katsoa, että millä tavalla tuollainen saadaan siirtymään. Ja suuri ongelma oli se, että jotta saatiin se ensin kitka pois, jolla se oli siinä, ja kun se lähti liikkeelle, niin sitten se menikin kevyesti näillä vinssiillä, vaijerivinssiillä. Ja mun mielestä siinä ei oikein pahoja pökköyspaikkoja tullut. Ehkä jossain vaiheessa se meinasi lähteä vähän niin kuin sivuun siitä päälinjasta, mikä piti olla, että se menee vastarannan tuelle. Mutta ei siinä ollut mun mielestä suuria ongelmia mun muistikuvan mukaan.
No, meidän kaikkien historia on jo pitkä. Ei meitä ole enää, muista kukaan muakaan enää, että, kun sitten vasta tarvitsee ruveta ajattelemaan. Jos se pidetään niin kuin maalausten osalta kunnossa, sehän on jo itsessään vanha. Ei nyt osaa sanoa sen, koska se on syntynyt tuonne Yliin, mutta eihän tuolle raudalle käy kuinkaan, jos ei sitä ylikuormita tai jos se hyvin huoltomaalata ja pidetään kunnossa niin kuin näiden maalaushuoltojen osalta. Kestää vielä monta miespolvia. No muuttuuko se kökkäinnostus jotenkin ajan myötä, kun sitä nyt 30 vuotta purettiin ei, ja koottiin? Ei muuttunut, se oli aina sama juttu. Sitten kun se loppuu, kun tuo oikein silta tuli, niin mitä me nyt tehdään? Meillä oli pisisormi suus. Silloin kun niitä kaikkia ompeluseuroja ja ylipäänsä pidettiin, niin ihmiset oli kyllä niin innostuneita, kaikki vanhatkin, että se oli jotenkin niin erilaisempaa kuin tämä nykyajan meininki, että kyllä silloin oltiin niin innossansa sen asian päälle. Mitä on nyt tullut kokemuksia nuoremmasta polvesta, niin ne kysyy ensiksi, että mitä siitä saa. Minä kun olen ollut urheilumies, niin olen joskus näitä nuorta polvia vikitellut urheilun pariin. Ja ne kohta ensiksi ne kysyy, että mitä siitä saa. Että niin, kyllä se on. Sitä ei tunneta sitä vastuuta enää niinkään kuin aikaisemmin. Ja nyt on sitten nämä kulkuneuvokin on niin paljon parempia, että se ei ole enää olisi niin suuri ongelmakaan. On autot, traktorit, että päästään paljon helpommin liikkumaan. Tuo on niin kuin piaksupäähän. No ainakin se nyt on meille kovin tuttu. On joo. Mahdollisesti. Naiset, kun ne alkaa asialle, niin nehän on perään antamattomia. Ja kekseliä. Ja kekseliä. Ja saavat kyllä miesten päät pyörälle. Että kyllä se mahdollisesti tämä Akkaansillan nimi johtuu justiin, että siinä osas nämä naiset vetää oikeasta narusta. Ja kyllä se sikäli ehkä hyvin sopii tämän sillan nimeksi, koska ne on niin kuin ne alkusanat niin kuin lausunut, jotta sehän nyt on kumma, jottei tähän siltaa saada.